Niin, eli... Joo. Tämä on nyt toinen kerta, kun mä yritän tätä, koska YouTube on paska. Ja en mä tiedä, oliks mulla kameran asetukset jotenkin paskat ja se ei siksi ladannut, mutta... Any case. Eli... Anniina 18 Pohjois-Savosta ja aion nyt kokeilla vlogaamista, koska blogi sinänsä onnistuu, mutta mä en saa kirjoittamalla näitä asioita sanottua niin hyvin tai silleen jotenkin jännästi. En mä tiedä. Kuitenkin kaula varmaan kertoo parisuhdetilanteen jäätyminen. Tässä tulen jauhamaan varmaan lähinnä todennäköisesti ihan kauheata paskaa, kuten blogissakin, mutta jos ei kiinnosta, niin voi jo nyt painua vittuun. PS kauhea kamerakammo sitten. Eli mä aloitan tän tällä 25 satunnaista faktaa minusta, jutusta, rimmaus.fi. Ja mulla on lunttilappu, koska paska muisti. 1. Mulla on laktoosiintoleranssi. Eli maidon jälkeen maha kipeä tai diarrhea. 2. Harrastan tarinankerronta roolipelejä. Toisin sanoen olen nevari. 3. Oon käynyt peruskoulun jälkeen vaan ammattistartin ja 2 amiskaa on jättänyt kesken, kumpikin oli luonnonvara-aloja. Henkilökohtaisesti en sille olisi kiinnostunut, mutta kun koulu, oppisopimus olisi paras. 4. Haluaisin kirjoittaa kirjan. Mulla on noin ziljoona ideaa, mutta mä en saa niitä kirjoitettua. Vähän niinku toi blogi. Mulla on sitten kaverina tässä 2 koiraa, että epämääräiset röhkinnät sun muut johtuu näistä. 5. Haluaisin joskus suunnitella videopelin. 6. En meikkaa, tai jos meikkaa, niin se on vittu harvinaista. Nytkään ei oo meikkiä. 7. Mulla ei ikinä ollut semmoista 18-vuotis huumajuttua junaan. Silleen vittu niin 18. Nyt luodaan partit. 8. On polttanut. 9. Haluaisin joskus salukin, koska netti. 10. Mä juon ihan tosi harvoin, mutta joskus mulla on tyyliä 3 päivän putki tai jotain, mutta koska mä vaan väsyn alkoholipitoisuutta juomista ja mua alkaa kusettaa ne heti puolen tölkin jälkeen aivan 666, niin mä en sinänsä tykkää nauttia alkoholia. 11. Vähän samaan aiheeseen. Kaljasta menee maha sekaisin. Se on hieno tunne. 12. Äiti ja iskä on eronnut. Tähän ennen kuin on mennyt eskariin. Tai jotain sitä luokkaa, en mä tiedä. Kuitenkin. Mutta isä asuu tällä hetkellä suurin piirtein 10 kilsan päässä, eli ei ole pitkä matka. Mitä nappa? 13. Olin kautta olen osallinen Kyssin ennenaikainen Adrenarche-tutkimuksiin. Olin niissä mukana terveenä lapsena. Ja Adrenarche aiheuttaa karvojen liikakasvua. 14. Mun suurin julkisihastus tällä hetkellä on Rick Geneest. Vitun kuuma jätkä. 15.
klassinen musiikki on salainen intohimoni. Ja siihen liittyen, saanko 15 vai 16, ihan sama 16, haluaisin osata soittaa viulua. Hiljaa. 17 mua ahistaa juhlat. 18 Klovni Kammo, kiitos tästä It-elokuvan Pennywise. Ikuisesti kiitollinen. 19 odotan kirjettä Tylypahkaan. En ole vieläkään saanut sitä. 20 haluaisin joskus muuttaa Lahteen, koirat nönii mua. 21 itken ja nauran ihan vitun herkästi. Itken herkästi esimerkiksi, jos ajattelen, että mun äiti olisi kuollut, niin sitten saatan virauttaa vähän itkeä. Ja sitten puolesta, jos mä yritän olla vihainen ja väköttää, niin sitten mä rupean nauramaan, kun joku vaan sanoo jotain tyyliä. Miten saa maaluttua seinät punaiseksi, heittää vauvan kattotuulettimeen. 22, jos saisin päättää, niin mun nimi olisi Aino. Koska se on vain ihan helvetin kiva nimi. Ja jäätelö on paras. 23. Lempiartisti on Olavi Uusivirta lähinnä sanoitusten takia ja muutenkin hän erittäin nautinnollista musiikkia. 24. Mä oon varmaan mennyt jossain vasta numerossa sekaisin. Ihan sama. Haluaisin joskus kriisiläishevosen. Ja 25. Maailman turhin juttu, mutta Englannin, tai siis Itä-Britannian, ihan sama kuitenkin Top Gear on paras viihdettä, mitä tässä maailmassa voi olla. Mutta joo. Tää taisi olla tässä ehkä. Mä oon paska lopettamaan mitään, joten epämukava hiljaisuus.